Mä oon katsonut. Hyvää päivää. Tänään selvitämme, mikä tämä esine tässä näkyvillä on. Tiedättekö kukaan vastausta? Yksinkertaisesti. Se on muffins. Mutta tiedätkö eli mitä? cupcake. Siinä piilee myös todella upea mysteeri. Se on kuppi! Katsokaa. Oh, miten tässä on kuva? Se saa avastua. Wow. Tietoisaa. Pidättekö te cupcakesista? Kyllä. Minä pidän. Ja erityisesti jos niissä on kirsikka päällä. Ne on todella hyviä. Ja niissä on hyvä mansikka, kermavahtipuolesta ja suklaakin kelpaa. Lopettakaamme tämä keskustelu. Itse asiassa emme vielä. Koska kerromme seuraavan kerran aiheen, eli diskopallo. Moikka! Adios. Moi! Moi!